Unkari ratifioi Ruotsin NATO-jäsenyyden ensi maanantaina. Asiasta ilmoitti valtapuolue Fidesz. Pääministeri Viktor Orbán kertoi lauantaina Fideszin kannattavan jäsenyyttä. Unkari on jarruttanut Ruotsin NATO-jäsenyyttä kuukausia. Se on ainoa puolustusliiton jäsen, joka ei ole vielä ratifioinut Ruotsin jäsenyyttä. Ruotsi on päättänyt tähän asti suurimmasta aseapupaketistaan Ukrainalle. Maa lähettää Ukrainalle joukkojen kuljetus- ja taisteluveneitä sekä ohjuksia ja ammuksia yhteensä reilun 600 miljoonan euron arvosta. Apu tulee tarpeeseen. Presidentti Volodymyr Zelenskin mukaan Ukrainan joukkojen tilanne on monin paikoin erittäin vaikea. Itäisen Kupjanskin läheisyydessä Ukrainan puolustusasemia tukevat miinakenttien välissä rivistöt betonisia esteitä, niin kutsutut lohikäärmeen hampaat. Esteiden suojaamissa juoksuhaudoissa kuuluu väsymys ammusten ja miehistön puutteesta. Пожаловаться на днетика мы можем, что врага не можем выгнать с нашей ненькой Украины. Если б нам бы союзники побольше бы помогали бы боеприпасами, мы б, я думаю, может бы краще б чуть-чуть бы справились бы. Украинлайскомментаян мукаан виконлоппуна менететюссе Авдіївкассакин кохталоксі койтуй пула кайкеста. Венäjän julkaisемissa kuvissa taistelujen tuhot näkyvät joka puolella. Зараз надзвичайно важка ситуація на кількох частинах фронту, саме там, де російські війська зосередили максимум резервів. Вони користуються затримками в допомозі Україні, і це дуже відчутні речі. Дефіцит артилерії, потреба у фронтовій ППО та у більшій далекобійності нашої зброї. Tänään Ruotsi kertoi lähettävänsä Ukrainaan reilun 600 miljoonan euron edestä maan tähän asti suurimmassa asepaketissa, muun muassa taisteluveneitä, ilmatorjuntaohjuksia ja ammuksia. Kanada taas ilmoitti lahjoittavansa satoja lennokkeja. Medialähteiden mukaan Yhdysvalloissa Bidenin hallinto on kallistumassa pitkän kantaman ohjusten lähettämiseen, mutta vedenpitäviä lupauksia ei ole vieläkään. Katsotaan tilannetta vielä kartalta. Ukrainan ja Venäjän välinen rintamalinja on noin 1000 kilometriä pitkä ja Venäjä on linnoittanut sen vahvasti etenkin täältä etelästä. Ukrainan on ollut vaikea murtautua tuon linjan läpi, mutta yhtä lailla venäläisjoukoille on vaarallista jättää nuo linnoitteet taakseen. Venäjä yrittää nyt saada itselleen takaisin niitä varsin vähiä alueita, joita Ukraina onnistui kesällä valtaamaan. Tämä tapahtuu pääasiassa kolmelta suunnalta. Koillisesta, sitten tästä idästä ja myös etelästä. Taistelualueella on kaupunkeja, joista Bahmutin Ukraina menetti jo viime keväänä. Viime viikonvaihteessa Ukrainan oli vetäydyttävä Avdijivkasta, jota se oli puolustanut peräti 10 vuoden ajan. Etelässä Venäjän kerrotaan etenevän sekä Robotinen suunnalla että Dneprin itärannalla, jonka alueelle Ukraina nousi maihin viime kesänä. Sekä Ukrainalla että Venäjällä on myös yksi yhteinen vihollinen sää. Vielä tämän kuun ajan lämpötilat ovat pakkasella, mutta maaliskuun alussa maa alkaa sulaa. Se tekee raskaiden joukkojen liikuttamisen tuolla alueella erittäin vaikeaksi. MTV-uutisten ajankohtaisohjelma Asian ytimessä palaa ohjelmistoon huomisiltana kello 21. Ukraina-erikoisjaksossa vieraina ovat muun muassa Ukrainan sisäministeri Ihor Klimenko sekä puolustusministeri Antti Häkkänen ja myös sisäministeri Mari Rantanen.